Vihainen koti sieltä tuleekin, ja se paukkuu kuitenkin ohitse. Sen jälkeen kiekko keskialueelle ja Västilälle tulee kiire ja nyt avautuu kolmella. Että vastaan paikka ja siellä lepää! Sami Valtteri Suni iskee ottelun avausmaalin pienen KV-harhailun jälkeen. Roki pääsee kolmella yhtä vastaan hyökkäämään ja nopeilla siirroilla. Kiekko pelataan tälle miehelle, joka viimeistelee kauden kolmannen osumansa ja vie sillä maalilla Rokin ottelussa 1-0 johtoon. Siinä tehdään Markus Västilälle kyllä tekemätön paikka. Enkä mahda Pakarinenkaan KV-maalilla tälle takaiskulle yhtään mitään.